Jotakin kummallista tapahtuu ihmisten kolmekymppisissä, jossa heidän kumppanin etsinnästään tulee niin spesifiä, että vaikka vastaan tulisi ihminen, joka monella tavoin vastaisikin täysin heidän kriteerejään, vaikuttaisi hyvältä matchilta niin sanotusti, eivät he viitsi asiaa lähteä kuitenkaan täysillä voimin ajamaan. Ja usein saattaa käydä niinkin, että molemmat osapuolet menettelevät asian suhteen samalla tavoin. He tekevät pikaisen arvion toisesta, näkevät ne ominaisuudet, jotka hänen suhteensa toimisivat, mutta välittömästi näkevät tai ainakin kuvittelevat näkevänsä myös sellaisia piileviä epätäydellisyyksiä tai epätäydellisyyden mahdollisuuksia, jotka menevät vastahankaan niiden elämänkuvien kanssa, jotka he ovat itselleen siinä reilun 30 vuoden aikana rauhassa rakentaneet. Joten kahden välille syntyy pattitilanne, jossa kumpikin heittää toiselle flirttailevia katseita, flirttailevia lauseita. Kumpikin tiedostaen, että jos he päätyisivät samaan sänkyyn, siitä luultavasti tulisi jotakin nautinnollista. Mutta asia ei kuitenkaan etene mihinkään. Illan edetessä kumpikin tuntuu ikään kuin laittavan vaihdetta pienemmälle, ja se pieninkin romanttinen kipinä, joka alussa oli, hälvenee vain kiusalliseksi tilanteen tiedostamiseksi. Ja syy miksi näin tapahtuu on se, että kumpikaan ei jaksa enää tässä vaiheessa elämää selvitellä niitä jälkipyykkejä, joita tämä hetken huumaan heittäytyminen olisi lopulta kuitenkin luultavasti ja todennäköisesti vaatinut, ja kumpikin tiedostaa, että ei tämä toinen nyt ehkä ihan kuitenkaan ole täydellisin, lopullisin elämänkumppani juuri minulle, joten turha ehkä edes herätellä sellaista liekkiä. En rehellisesti osaa arvioida, onko tämä hyvä asia vai ei. Ehkä hyvä, mutta toisaalta sitä välillä toivoisi, että ihmiset suhtautuisivat romanttisiin hetken heittäytymisiin hieman kasuaalimmin. Että romantiikan kokeminen ylipäätään voisi olla kasuaalimpaa ja vailla ajatusta siitä, että se tulisi väistämättä vaatimaan jotakin välien selvittelyjä tai tunteiden loukkaantumisia tai kiusallisuuksia. Että se olisi yksittäinen hetkellinen hetki, joka joko johtaa johonkin, mikä on täysin fine, tai ei johda mihinkään, mikä on myöskin fine. Toisaalta monet kanssaihmisistämme ovat rikkinäisiä olentoja, jotka välittömästi ripustavat jokaiset elämänunelmansa siihen, joka pienimmässäkin määrin tunnustaa heidän ihmisarvonsa, joten ehkä pienen varovaisuuden ja hienovaraisuuden harjoittaminen on ymmärrettävää. Ja näillä sanoin asetan nyt kaikki luottamukseni ja omat unelmani siihen, että ehkä 40-vuotiaana on sitten hieman helpompaa.